pavame. What? Kääntyy antaa paineet ja nyt. Voida paikka.
line, so pressure, get some pressure. Laitanko paine vai sinne? Ei voi seistä siellä, mä aijaa hei!
aina kattoo, missä on vapaa. Vai loppuun. Vai ei ole, vai ei ole.
Jeriko. Thank you.
Matti. Matti. Joita vaan, joita vaan. Siihen! Anne toppari, Timo! Toinen on! Jalo, jalo, Viiko!
Hey,
tän. Yeah.
Gracias.
ei mitään. Hei! What the fuck was that? Hei, come on. Vittuu. Ei mitään, peli on vaan vielä aikaa. Ottakaa viimeinen. What do you do? Fuck the game, not shoot. Thank you.
Come on, Ben Locke!